videoja. Niin. Mitä kaikkea te ootte tehnyt viikonlopulla? Mä oon ainakin ollut himassa ja Lappeenrannassa. Mutta. Ketäs siellä on Orgi? Unnamet. Pelas äsken, niillä oli 5. paras. Tai 5. ison. Score oli yli 1000. Ootteko te ollut kukaan ykkösenä? Ketä kaikkia siellä on kattomassa? Laittakaa kanssa. Mutta edetään vielä 2 kertaa. Paitsi että jos ne on nopeita, niin sitten vähän vielä. Mä vedän vielä tästä kerran. Sit homma on purkissa. No mutta. Jos te mietitte, miksi mä Lappeenrannassa olin, niin oli tuolla turnauksessa. Mä harrastan tätä korjaa. Tälleen. Sieltä. No. Se olis moi.